Moikka. Kuka oot ja mistä tuut? Moi. Mä oon Arttu Heikora ja mä tuun Evelistä, jossa mä öskentelin viimeiset viisi vuotta. Mitä sä tulit Inderesille tekemään? Mä tulin Inderesin analyysitiimiin analysoimaan kaupan alan yhtiöitä. Mitä sä tykkäät tähän vapaa-ajalla? Sijoitustutkimuksen lisäksi mä tykkään vapaa-ajalla hengata kavereiden kanssa, perheen kanssa, kahden koiran kanssa. Ja tämän lisäksi mä kesäisin pelaan tennistä ja käyn kuntosalilla. Ja loppuun, onko sulla mainita jotain tiettyä sijoitusguru, ketä sä fanitat? no mä oon lukenut ja mä oon seurannut ja ehkä omassa sijoitustoiminnassa myös noudattanut Peter Lynchin tuota, teesejä. Ne on toiminut hyvin ja itse asiassa toimii noissa muunkin seuraamisyhtiöissä. Tervetuloa Indersille. Kiitos.